kovin päivä jotenkin siinä tekemisessä on aina se lauantai, kun vaalit on sunnuntaina. Kun sitä hetkeä on edeltänyt tosi, tosi pitkät niin kuin hankkeet, ja sä oot pistänyt hirveästi aikaa siihen ja niin kuin vaivaa. Ja siellä on ollut niin kuin huonojakin hetkiä niin kuin monta matkan parrella. Ja sitten sunnuntaina, kun sä tiedät, että sä et oikeasti voi tehdä enää mitään muuta kuin jännittää. No, kun mun työpäivä alkaa jo kotona, koska mun työpäivä oikeastaan alkaa silloin, kun mä luen aamulla lehdet. Ja sitten mä katson, että mitä Hesarissa on, ja mä katson, mitä meidän paikallislehdessä on, eikö niin? Ja sitten mä käyn aika usein katsomassa myöskin netissä, että mitä uutisia on. Ja se on oikeastaan, vaikka mä oon niin kuin lähtenyt kotoa vielä mihinkään, vaikka mä oikeastaan juon vasta aamukahvia, niin se on silloin se käytännössä se mun työpäivä alkaa. Mutta sitten mä käyn myöskin nykyään somessa. Mä huomaan itse asiassa aika useasti, niin kuin nykyään käy vähän niinkin, että mä luen vähän nopeammin ne lehdet itse asiassa. Mulla jää vähän enempi aikaa, että mä käyn itse asiassa tarkastamassa, että mitä Twitterissä on. Koska siellä on aika paljon yleensä sit sellaista, mitä ei ehkä löydy muualta, myöskin Facebookista. Että. No liian vähän. Pitäisi itse asiassa varmaan niinku pitää enempikin, että jäisi jotenkin enemmän semmoiseen aikaan, semmoiseen niinku ajattelulle ja semmoiseen jotenkin niinku asioiden jotenkin niinku työstämiseen. Mutta mulla on sellainen tilanne, että mulla on kohtuullisen pitkä työmatka, kun mä käyn Porvoosta käsin, niin mä huomaan, että siitä työmatkasta on mulle itse asiassa tullut tosi tärkeä just tämmöinen ajankäytön väline, että mä käytän sen työmatkan hirveän paljon semmoiseen niin kuin ajatteluun ja semmoiseen niin kuin funtsimiseen. Ja vähän niin kuin joko lataudun niin kuin siihen työpäivään tai sitten vastavuoroisesti sit niin kuin mietiskelen, että miten se työpäivä meni sitten, kun mä tuun kotiin päin. Mulla oli jossain vaiheessa sellainen tapa, että mä käytin sen ajan siihen, että mä puhuin puhelimessa. Ja eikä sitä ihan täysin voi niinku vieläkään välttää. Mutta mä yritän niinku pitää sen semmoisena, että se ei olisi semmoinen niinku tavallaan 45 minuuttia molempiin päihin niinku semmoista niinku aktiivista puhelimessa puhumista, vaan että siihen tulisi vähän semmoista tyhjempää tilaa. No kyllä se tietysti se niinku mahdollisuus jotenkin muuttaa maailmaa on tosi tärkeä. En mä usko, että kukaan lähtee politiikkaan sen takia, että vaan niin kuin sillä olisi jotain niin kuin itseisarvoa, vaan että se on väline olla mukana muuttamassa maailmaa ja siitä se inspiraatio sitten kaiken kaikkiaan lähtee ja siitä se sitten tulee. Että on mahdollisuus, se kuulostaa vähän kliseiseltä, mutta on ihan oikeasti mahdollisuus vaikuttaa, että on ihan oikeasti mahdollisuus sanoa, että musta tämä on oikein tai toi ei ole oikein tyyppisiä, että niitä sen tyyppisiä tilaisuuksia on. Niin siitä se inspiraatio tulee. Mun jotenkin ajattelussa se lähtee niin kuin hyvästä työnjaosta, eikö niin? Että kaikille pitää olla jotenkin niin kuin kristallinkirkasta se, että mitä sille omalle tontille kuuluu ja mitä sille niin kuin faktisesti myöskin ei kuulu. Ja sitten mä oon vähän sellainen toimija, että mä annan kyllä hirveästi vapautta niin kuin ihmisille tehdä, eikö niin? Että mä tunnistan itsessäni sen piirteen, että mä oon semmoinen mikromanageraaja ja sitten mä joudun niin kuin aina välillä meidänkin ihmisille sanoa, että älkää tulko multa kysymään, koska sitten jos mut tulee kysymään, niin mut saa kyllä niin kuin vastauksen. Mutta se menee väärin silloin, koska se ei ole niin kuin se juttu, että mä yritän kovasti kannustaa esimerkiksi meillä sitten meidän toimiston päälliköitä sit siihen, että itsenäisesti tekevät ratkaisuja ja sillä omalla tontilla ja muuta. Ja me kerran viikossa käydään niin kuin omalla porukalla läpi se, että oikeastaan semmoinen yleispoliittinen keskustelu, että missä ollaan ja huomioita ja havaintoja ja sitten siinä päätetään, että mitä sitten niin kuin käytännön asioita pitää sitten tehdä ja kuka toimittaa ja muuta. Mutta sitten vastavuoroisesti, kun puhutaan niin kuin strategisemmasta tekemisestä, niin kyllä meidän niin päälliköillä on hirveästi itsenäistä valtaa ja sitten ne raportoi mulle ja sitten palaute tulee aika nopeasti heti, että hyvä, tämä meni hyvin tästä vastavuoroisesti, että ei, nyt mennään niin kuin ihan metsään, että nyt pitää pakittaa tästä ja tästä syystä. Ja musta se on niinku toiminut kauhean hyvin, että mun mielestä valta ja vastuu jotenkin niinku kulkee käsi kädessä, että sä et voi niinku jotenkin vastuuttaa ihmisiä, jos ei niillä ole oikeasti mahdollisuutta tehdä. Niin se on semmoinen päivä, että kun sä oot tehnyt jotain niinku vaikka vaaliprojekteja, jotka vaikka se näkyy katukuvassa ehkä niinku sen 2 tai 3 viikkoa, niin nehän on isoja hankkeita ja niitä on saatettu tehdä niinku vuosiksi. Niin ja siellä hoidetaan montaa hommaa, siellä niinku mietitään politiikan sisältöä ja siellä mietitään viestintää ja markkinointia ja järjestetään niinku katutapahtumia ja kaikkea muuta. Ja se kovin päivä jotenkin siinä tekemisessä on aina se lauantai, kun vaalit on sunnuntaina. Ja sitten sunnuntaina, kun sä tiedät, että sä et oikeasti voi tehdä enää mitään muuta kuin jännittää. Ja sitten kun kello tulee 8 ja sä tiedät, että kohta tulee ennakot. Ja sitten kun ne ennakot tulee
Ja sitten sen verran, kun tässä on tätä hommaa tehnyt ja sitten niin silmä harjaantunut, niin tämmöinen, niin tiedätkö, niin kuin, että mä niin kuin näen niistä ennakoista kyllä heti, kun mä näen, että onko meillä mennyt hyvin tai huonosti, eiks vaan. Ja sitten silloin 8:00, kun ne tulee ne ennakot telkkariin, eiks vaan, ja sitten sä näet, että me ollaan pärjätty. Niin se on kyllä oikeasti aika hieno hetki. Ehkä se liittyy semmoiseen niin kuin oppimiseen. Ehkä mä niin kuin sanoin, että mä olen tässä vuosien varrella jotenkin niin kuin hoksannut sen, että mä olen selvästi taipuvainen semmoiseen niin kuin, tiedätkö, niin kuin, semmoiseen niin kuin mikromanageraamiseen tai semmoiseen, niin kuin, että mun pitäisi nyt niin kuin kaikki tehdä tyyppisesti itse ja muuta. Ja sitten kun mä jotenkin sen tajusin aikanaan, että hetkinen, että eihän tämä nyt näin kuulu mennä, niin se oli kyllä semmoinen ihan niin kuin oikeasti iso oppimiskokemus. Sitten vielä kun oppisi aina pitämään sen mielessään, niin se olisi sitten vielä semmoinen toinen iso hanke. Mutta ehkä siihen päästään ennen kuin mä jään eläkkeelle, niin ehkä mä senkin sitten muistan.